kun vuosia sitten tuolla Vuosaaren yhdessä päiväkodissa erityisryhmässä Sirpa Birnin ja Tuija Terävän kanssa kehiteltiin tämmöistä ratkaisukeskeiselle psykologialle perustuvaa menetelmää, jonka avulla voisi auttaa lapsia voittamaan erilaisia haasteita ja vaikeuksia sellaisella tavalla, että vanhemmat tykkäisi siitä ja ne olisi niin kuin juonessa helpommin mukana ja lapsetkin tykkäisi siitä. Niin me sitten löydettiin tiettyjä periaatteita, jotka tuntui toimivan aika hyvin. Yksi niistä oli se, että ei puhuta ollenkaan ongelmista, puhutaan vaan taidoista. Jokaisen ongelman takanahan on joku taito, joka puuttuu, niin se on vähän niin kuin sama asia. Se aina lähestyt ihmisiä, lähestyt sekä lapsia että heidän vanhempiaan puhumalla taidoista, joissa on vähän parantamisen varaa. Kiva idea. Ja sitten me keksittiin erilaisia motivointikeinoja. Tälle menetelmälle, jossa oli loppujen lopuksi 15 askelta, jotkut on sitä mieltä, että siinä oli liikaa askelia. Mutta joka tapauksessa tälle menetelmälle piti tietenkin antaa nimi. No, sitten se nimi oli Muksuoppi. Meidän mielestä se oli niin kuin oikein hauska ja me ei oikein innostuttiin, kun se ei saanut olla mitään terapiaa. Ja se pitäisi olla niin kuin tämmöinen pedagoginen lähestymistapa, mitä kaikki pedagogit voi käyttää, kaikki lasten kasvatukseen osallistuvat ihmiset. Vanhemmatkin voi käyttää samoja menetelmiä. Me ei haluttu antaa sille liian hienoa nimeä. Se alkaa kuulostaa niin kuin tämä on joku tämmöinen ammattilaista, niin pitää koulutuksia ja muuta. Tämä on tämmöinen niin kuin helposti lähestyttävä menetelmä. Ja sitten sen nimeksi tuli Muksuoppi. No sitten rupesi tulee kritiikkiä ihmisiltä, että jos tätä nyt sitten jonkun teini-ikäisenkin kanssa käyttäisi tätä samaa lähestymistapaa, niin ei se nyt oikein käy, että se lähestymistapa nimi on Muksuoppi, että pitäisikö sitä olla joku toinen nimi. Yllätys, Saksassa, ne, kun ei nyt Muksuoppi aika vaikea kääntää millekään muulle kielelle, ruotsiksi me käännettiin se, niin siitä tuli sitten jag kan, minä osaan. Ja sitten saksaksi tuli kans ich schaff's, minä osaan. Niin se ich schaff's toimii paljon paremmin, se nimitys, koska se ei niin kuin katsonut, että on joku muksu, joka on pikkulasten menetelmä, niin sitten joutui vähän miettimään, oliko tämä Muksuoppi sitten ollenkaan niin hyvä idea, kannattiko sitä kutsua sillä hauskalla nimellä. Niin sitten, jotta sitä menetelmää ajattelutapaa voisi soveltaa laajemmin teini-ikäisiin, aikuisiin, koululaisiin, peruskoululaisiin, niin sitten on vähän jouduttu miettimään, että olisiko semmoinen helpommin lähestyttävä termi tälle idealle. Ja sitten on, mä oon ehdottanut, että saa nyt nähdä, miten hyvin se sitten ottaa tuulta purjeisiin, mutta se mitä mä oon ehdottanut, voisi puhua taitolähtöisestä lähestymistavasta, jos se olisi jotenkin helpompi ihmisten niin kuin ottaa vastaan se sitä kautta.